No niin, ja tervetuloa. Ollaan taas täällä vielä pelaamassa. Mikä tää oli tää tämmönen peli? Minecraft. Alright. Joo, viime kerralla oltiin tuolla alakerrassa hakemassa vähän resursseja. Ja nyt mennään takaisin sinne. Indu on uusi vesis vissiin tällä hetkellä. Itse asiassa voitais mennä tästä hakemaan näitä vähän, mitkä on täällä näin. Onko tämän rautaa? Ei, kun tää on tinaa. Rautaa pitäis löytää kyllä. Saatais tuon, no siinä sitä on. Tää on tämmönen masaraattori. Siis saadaan tuplattua tuotanto. Joo, se oli rautaa. Ja siinä on lisää rautaa. Se oli kupari. Ne on ikävän samannäköisiä tässä teksturipäkissä nää hässäkät. Mutta ei se minua haittaa. Eww. Joo, mene tänne tunneliin. Joo, ei mennä sinne niin. Noit ei tarvita vielä. Rauta on semmonen juttu just, mitä tarvitaan, niinku sanoin tossa. Muut voidaan tulla hakemaan sitten talvissi kupariin. Mitäs tää oli? Oliks tää nyt sitä tinaa vai mitä tää oli? Kun sitäkin tarvitaan itse asiassa. Noihin pattereihin, jos tehdään noita solarpaneelit, niin tarvitaan siihen sitä tinaa. Yeah. Joo, ei mennä ihan tonne vielä. Katsotaan, jos täältä löytyisi jotain siistiä. Mitäs saatana? Mitäs se oli tää äsken? Joo, oli se ledi. Tämähän sitä tina oli. Näin. Oh no! Meni ihan pasmat sekaisin. Joo. Hyvä. I'm back, baby. Oh yeah. 10 leveliä tullu jo. Joo. Sä oot vähän hakannut. Juu, no. Noista tulee kivasti näistä oreista. Kuis paljon me tarvittiin masaraattoria? Tarvittiin vissiin 8 ironia. Ripart semmoista. Ja sit siihen menee yksi piiriin. Joo, ja sit tarvittiin 3 niitä flinttejä. Ah, mulla onkin niitä jo 4. Ei jees. Niin se piirikin tarvittiin, joo. Mitä se piiri tarvittiin? Redstonea? Redstonea ja kuparikaapeli, eli mistä se... Ai niin, fuck! Ei. Voi hitto! Ei, helvetti. No joo, ei kai saatu mitään, kun pitää etsiä kumipuu. Joo. Joo. No, mäpä tulen sinne ylös ja... Mulla kaikki nuo tarvittavat on muut siihen masaraattoriin. Sitten vähän muutkin. Voisko olla elukkofarmin aika? No sekin voisi olla yksi ihan varten otettava. Miten sellainen tarpeet siihen? Jos sä dusaat semmosen jonkun farmin, niin mä kannan nopeasti katsoa, jos mä löydän jonkun kumipuista. Mä voin ottaa tämän farmauksen kyllä.
pistäis noi ironit tonne. Sitten vaikka kupari tonne noin. Ai niin, tinatkin vois pistää porissa. Ei kyllä kaikki. Oh fuck, pistin muuten tonnekin ihan liikaa. Mitä? 9 tarvitaan jo. Kuppari tarvitaan vissiin. No ei varmaan riittää. Joo, minä lähden metsästään. Minkä päästä lähtis? Kumia mä metsästän. Taidon saada suuren. Voisin muuta ottaa sapu. Sinä olis löydät elukas. Joo, sapuska ehkä vähän. Joo, mä oon ihan finit. Ei yksi HP. Fakki, tulee yö muuten. No sitten ei mennä mitään. Eikö tuleeko? Joo, tulee. Se laskeutuu jostain. No, äijä vaan varppas sieltä silleen mukavasti. Lensit siinä lattia pitkin. Pyykkäsit. Tuolla se sänky, mikä ei tuoksu. Oh fuck. Tuo asunnossa oli tota. Mistä mä löydän tommosen? Tommosen. Mistä me löydetään elikoita. Tuolla, mikä tää? Lumibiomissa oli aika paljon elukoita äsken. Mun lähtee laivalla seilaan. Kun tuo lumessa niitä hirveesti on, niin tota... Kyllä pistän tänne nyt waypointiin. Jos mä osaan. Juu, I'll be back. Katsotaan mitä löytyy. Löytyykö mitään? Sale on jossain meidän metsässä. Yksi kumipuu jossain piilossa. Ui hitto, hirveä saari löytyy, vähän hieno. Olisikohan siellä kummipuita? Tuskin. Ai niin, sitä äänet. Joo. Täällä on lampaita. Niillä kyllä tähän mitään. Ui possuja. Nice. Ainakin jotain. Mitä hemmettiin, ei ne kelpaa. Ei kelpaa. Safkat vaan.
Ei niinku lähe. Tuukka turpa. Vähän koulutan niitäkään. Sitten ei ainakaan. Johan nihkellä päällä tänään. Joo, kannatkaan elää niinkä. No just joo. No ei ollut yhtään kumeeta. Jees, jees. Joku seilaama lisää. Noin. No. No. No voi vitja. Botski lähti karkuun. Sitä ei kiinnostanut. Mikä täällä elokuva kesti? Niitä kiinnostus on sapuskata. Lopu vaan kun muna tulee pyllystä. Ei nyt kiinnostusia. Uhu. Ihme tälle. Isoja puita kyllä löytyy, mutta ei kumipuita yhtään. Kuusi metsää siinä osa. No, viitit kädessä tällä eikä mitään. Tää on tää. Tuommoinen tää, mikä tää on? Villake. Siis mitä helvettiä on? Lampaat lähti kyllä se on. Näin. Kyllä miekkaa, niin ei voi oikein tuotakaan. Luuttaa näitten talot, jos sieltä löytyisi jotain siistiä. Ui vitsi, löytyy perunat kaikkea. Ehkä. Ei ollut siihen perunoita. Bronssilegit, iron chest plate, bronssiharkka, nice. Pitäis olla tässä swampi. Joo, niin pitäis. Ui, täällä on perunoita. Joo. Osetta. Sinä otu weedit esiin, niin tää sika lähtee poispäin. Jees. Lampat kyllä jo seuraa. Joo, ne saa pariutua, koska... Joo, tääkin joka on yksinäinen tää, niin lähtee ihan iloisesti seuraamaan. Havikko.
Kaikkea muuta turhaa kyllä löytyy. Mikäs saatana toi on? Mitäs helvetti täällä? Mitä fakki? Törmäsi johonkin ihan uuteen juttuun. Okei. Punaista kopelusta on. Joo, tää on tämmönen ihan uusi biomi. No, joo, ei nyt ihmetellä sitä. Mietitään sitä. Satana kumia. Ja aurinko laskee voi ääs. Katsotaan sitä tässä lampaatiosta. Joo, mulla on 900 metriä sinne himaa. Onko sun mikki jotenkin jännästi? Onko sun mikki jotenkin jännästi? Joo. Joo. Mitäs nyt? Perfect. Anna sun nahkas. Eiku tommonen villas. Okei, mä en välttämättä halua, että sä sanoit mulla ikinä noin. Pikkanen maja saastana. Ai, onko mä puuta? Kamajot on parhaat. Niin on. Noin. Huh. Sit vaan. Zeta-naamio. Joos. Joos, se on vähän niinku jees. Jes, toimii hyvin. Ja pyhän kumin metsästys jatkuu. Jännä nähdä löytyykö. Yritän metästä sitä timangia. Joo. Koska on tuolla. Ui, nyt taas löytyy. Joo, nyt löytyy. Jes. Oliko Swapissa vai jossain muualla? Ihan jossain muualla. Eiku onko tää? On tää. Siitä sit vaan saplinkiä. Joo, pitää tää tommonen jutska. Se on aika
Jep. Oh yeah. Stickiressin. Kirves räjähti siihen. Jes. Päästään eteenpäin. Tai johonkin päin jotenkin päin. Jos saadaan saplinkkejä näistä. Sapling jo. Toinen, vähän hieno. No, riittäisikö 4? 4 mitä? Saplinki. Kyllä se laulut pääsee. Joo. Räpsiin niistä ne lehvästöt pois sitten myöhemmin. Mm. Saadaan lisää. Kyllä tuolla kummi metsä saadaan. Joo. Kun kekataan niin ensin laitetaan se. Niin. Siinä oli aika hyvä. Eikö hitto, mä kasvatin sen yhden puun siihen. Joo, mä lähden suunnistamaan himaan päin. Okei. Okay. Olen kaivoksessa. Joo. Pitäisikö itse asiassa pistää episode tähän näin sillä aikaa, kun... Sillä lailla. Jotenkin päin. Ihan kuinka vaan. Joo, tehdään niin, ettei veny ihan hirveän pitkäksi. Joo. Seuraavassa episodissa sitten tehdäänkin jotain laitteita jo. Cool shit. Yes, nähdään sen päin. Moro moro.